No niin, huomenta päivää. Kello olisi nyt 8:57. Pitäis pilkille lähteä, pilkkikausi startata. Siellä on sillain aika kylmä, mutta eiköhän me selvitä. Lähdetään eteneen pilkkipaikoille. No niin, nyt ollaan saavuttu mestoille. Tää on tämmönen pikkunen ns. Pläntti tässä. Tuolla on rantaa sitten tonne päin. Tuolla on sitten selkä. Lähdetään tästä koittaa ja kattoon, että tulisiko sieltä mitään. Vettä täällä päällä, mutta kun tästä tälleen hiljaksi kävelee, niin kyllä tästä ylitte päästä. Ai. No niin. Eka reikä on tehty. Sillä lähdetään kattoon, että onko siellä minkä syvystä tätä pitäisi sitten olla. Hiki on vaikka pakkasta on aika paljon. Hiki on silti. Hiki on. Ai. Ai. Ei saata. No niin. Oh. Mitä se näyttää? En oo näitä säätöjäkään tehnyt sitten pitkään aikaa. Alue. Joo. Herkkyys. Noin. Lähdetään kattoo, jos tässä ihan matalassa olisi. Lähdetään tollasella ihan pienellä karvapyrstö tasurilla koittelee. Ai. Karvapyrstö tasurilla. Ai. Perkele kun. Kyllä vähän nyt ärsyttää oli toi. Huomasin, että toi kaira on aika hemmetin huonossa terässä. Oli niin hirveä tehdä jo tääkin reikä, että ai. No niin. Sehän oli heti. Sehän on heti. Heti oli joku kala. Näkyy, kato kun piirtää alas. Jaa, se lähti pohjaan. Se lähti pohjaan takaisin. Nykkö nousee. Ei. Kyllä on arkaa. Seuraa, mutta ei lähde. Ota kiinni, onkohan meillä toi herkkyys ehkä snadisti liian suurella. Noin. Joku ahven siellä heti oli. Taas käy, mut noin pieni. Pieniä ahvenia.
Siihen on tosi pientä ahventa, kun ne käy imasuttaan karvapyrstöä. Sen oikein tuntee, kun ne slurpauttaa sitä karvapyrstöstä. Nyt itse kelailin, että kun ne ei tähän karvapyrstöön näytä lyövän, että jos me kokeiltais morrilla. Tehdään niin. Koitetaan morria. Jos morri sitten. Morri niitä kiinnostelisi. On se kummaku. Ei muka kiinnosta edes mormuskaa. Jotain pikkukalaa siellä käy nypläilemässä tasuria, mutta heikosti. Sieltä ahve. Heti tietenkin kun sammutin kameran, mutta tommonen pienen pieni. Joo, semmonen ahve. Ja ei siellä oikein kova tuuli ja näky kalaa kyllä luotaimessa, mutta ei ne oikein ne ei ollut syönnillä. Ei siellä iso ahventa näkynyt. Mutta pientä ahventa oli paljon ja silti ei niinku edes morriin lähtenyt mukaan. Ja nyt on niinku ilta, kello on 7:30 illalla. Mä tässä kattelen NRJ Pittsburgh Penguins vastaan Detroit. Hyvää jääkiekkoa. Huomenna pitäisi herätä 8 aikoihin tai vähän aikaisemmin ja lähteä sitten taas pilkille tonne eri järvelle ja pienimmille järville. Niin katsotaan, jos huomenna sitten tulisi vähän parempaa kalaa. Huomiseen. Ehtinyt edes liikuttaa vielä tätä, niin tuolta lähti pohjasta tuolla. Ei sitä kiinnosta. Irtos. Ei, eikö se ole ihan hyvä veto? No oli, ja mä ehkä luulen, että se saattoi olla hauki. Katsotaan, onko siellä enää mitään jäljellä. Oliko kuva mukana? On se siinä. Vittu, jos toi oli ahve, niin se oli iso. Niin oli, ihan huolella. Vittu, lähti koko vapa melkein. Ei saata. Oi. Sieltä tulee. Vittu hauki. Onko?
Oli kato, poikki. Mitä? Oh, Auki. joo. Tässä oli se iso jikipäätä. Niin, joo, se katkes tossa. Näkyy tosta kun lähti reuna. No mä koitan tällä mennä. Vittu. Se tuli yllättäen. Ei näkynyt luotaimessa itse. Joo. Hauki tuli. Joo, nehän lyökkää heti sieltä. Joo. Ahventa selkeästi tossa. Joo. Nyrkillä. Nyrkillä vaan. Ei! Otti väliin veti mun varkkeen suoraksi. Ei! Ai ai! Ei! Ei! No näköjään sekin toimii ottipelinä. Oho, se on jo paljon. No se on ihan parempi. Tää on mitään verkkoa. Se on ihan jää. Ai. Tässä noin selkeästi näki, että on ahventa heti. Jep. Silloin. Noniin. Hirveen, se tulee pirun syvältä. Joo, se oli niin syvältä. Ei, irtos. Kyllä ne varovasti ottaa jokut kiinni. Ottaa, joo. Vittu. On vähän kalaa heitä. Ei. Ei. Tulee kans vaan niin syvältä. Ihan hyvä ruoka. No, ja irtos sopivasti just tuossa rannassa. Tukuna. Tosi nopeeta kairaamisen jälkeen. Niin on. Kallio. Jep. Jumalauta, tossa on iso kala. Se on niinku... Pakko kääntää naama. Onko vähän jäässä? Oi. Vähän jäässä. Se on pirun paha tää jää siinä. No. Näin. Housuista leipä. Hyi. Oi. Ja sullakin vähän juustoa pullaa, vähän juuri ähmeä. Käsebunni. Ai. Ai vittu, en mä saa suuta auki nää vittu viiksillä. Repee koko suu. Joo. Ei helvetä.
Joo, vittu tää ihan jäässä tää leipä vieläkin. Linssi on räässä. Oi. Kaira sulaks hommia. Ai. On navakkakeli. No niin, morjesta. Se olisi pilkkireissusta saavuttu ja täällä on kamat kuivumassa. Ja siinä oli 2 päivän rundi nyt, niin toisena päivänä tuli vähän paremmin, että oltiin vähän paremmalla järvellä. Ja ainut mikä oli, niin tärpit jäi saamatta videolle, että se on vielä tuossa vähän reeniä, että kun haluaa säästellä akkua, niin sitten ei kuvaa koko ajan ja sitten kun tuleekin se syöntihetki, niin ekat tärpit ei videolle tuu ja näin poispäin. Mutta kyllä sieltä 13-12 ahventa tuli ja tokana päivänä siis ja se oli ihan parempi reissu toi toka päivä, että tällä on hyvä aloittaa pilkkikauden starttia. Josta oli sun mielestä hyvä video ja jotenkin kelpas, tää oli kumminkin ensimmäinen pätkä meikäläiseltä, niin jos kelpas, niin pistä ihmeessä kanavatilaukseen ja paina tykkäystä videolle, niin kyllä tässä talven mittaan näitä videoita varmaan tulee, niin ei muuta kuin se on moro.